2, aja. Lähtö on hyväksytty. Juha Lindholm, osakeyhtiön Ponien lähtö on matkassa ja siinä paalulla oli tunnosta. Parhaan lähdön saa numero 7 Bonikojan Batman Ylja Sipula, laukat numerolla 5 ja 8, laukaa myöskin numero 1 Pietu. 7 Bonikojan Batman kärkiponi sen taakse 8 Mökin Pili. 7 Bonikojan Batman 8 Mökin Pili Raval toisena. Kolmas poni on numero 6 Kaitalan Sheryl. 7 Bonikojan Batman 8 Mökin Pili. Kolmantena siis numero 5 Lowen Veteran. Numero 5 Lowen Veteran on kolmantena kärjessä, laukkaa numero 7 Bonikojan Batman. 8 Mökin Pili toisena, 3 Lowen Veteran kolmantena. Kärki kolmikosta 40 metriä. Numero 1 Pietu. Pietua seuraa numero 2 Tuottar Pihpol. Tuottar Pihpol on 5. tällä hetkellä. Seuraavana tulee apuileva numero 9 Savelan Voimamies. Savelan Voimamiehen rinnalle numero 3 Rinteen Revanssi. Ja kärkipodi edelleen 7 Bonikojan Batman juoksee ulkorataa 8 Mökin Pili Tommi Toivalliseksi ja sisärataa. Ja Mökin Pilin tuntumassa ravaa 5 Lowen Veteranilla. Tässä on selkeä kärkikolmikko. Niillä on 70 metriä 4. tulevaan numeroon 1 Pietu, joka on 4. Numero 1 Pietu on 4. Pietusta mitan päässä 2 Tuottar Pihpor 5. Sitten tulee tasainen rintama, jossa on numero 9 Savelan Voimamies sisäradalla. Ja numero 3 Rinteen Revanssi toisella radalla. Kärki on jo pian kaartumassa maalisuoralle ja kärjessä jatkaa numero 7 Bonikojan Batman Ylja Sipula. Sitten tulevat rintarinnan 8 Mökin Pili Tommi Törval ja 5 Lowen Veteranilla Ida Lantto. Tässä on selkeä kärkikolmikko ja numero 1 Pietu Ronja Rebelsin ohissa tulee 4. 5. 2 Tuottar Pihpor. Seuraava on sisällä 9 Savelan Voimamies, mutta kärkipunilla on enää runsas 100 matkaa maaliin ja 7 Bonikojan Batman Ylja Sipula on hallinnut juoksun jokaista metriä ja lähestynyt jo maalia. 7 Bonikojan Batman Ylja Sipula toiseksi on noussut 5 Lowen Veteranilla Ida Lantto, 3. tulee 8 Mökin Pili Tommi Toival maalin lähestyy ja siellä on ensimmäisenä numero 7 Bonikojan Batman Ylja Sipula.